homman jälkeen seisoskelen munasillani ikkunan edessä ihmetellen itsekseni. Maisemassa vanhan synnytyssairaalan valkoinen funkkispäätyseinä spottivalossa tuo mieleen komissaario Palmun erehdyksen. Värkki on känniviakrasta johtuen vielä turvoksissa ja räikeän punainen, muistuttaen riippuvaa trooppista hedelmää, joka loistaa yössä Yrjänkadun yllä. Nainen baarista loikoilee hymyillen nyt sohvalla. Tuumailen tästä ehkä tulevan jotain. Yrittäen lukea asuntoa kuin tarotkortteja. Krapulamme eivät ole enää yksinäisiä.